Hei Sanna! Tervetuloa uuden videon pariin. Se on reissuun lähtö, kuten taustalta näkyy. Meillä yhtä pyörää odotetaan. Videon aiheena on prätkäreissu ja matkaan Puumalaan. Tänään on perjantai ja viikonloppu olisi tarkoitus ajella prätkillä 4 prätkän voimin. Ja tänään on siirtymä täältä Kuopiosta Puumalaan. Kelihän on mitä mahtava. Vois sanoa, että keli on kuin morsi. Mutta ei mitään. Siinä, että laukut on pakattu. Tästä on hyvä lähteä paahtamaan. Tämmöisessä, mitä minä heittäisin 27 asteen lämpötilassa täyttä paahetta, niin lähteä paahtamaan. Mutta ei mitään. Tästä tulee loistavaa reissuja. Niin kuvallaanhan matkalta pätkiä. Niin eiköhän me lähetä tästä niin ajohommiin. Joo, sitä on matkaan päästy ja huimat 17 kilometriä matkattu. Vaan tosiaan tuossa nyt päästiin tähän Ysitielle. Tästä olisi meillä tarkoitus matkata sitten tuohon Ysipirtille, sellaiselle grillille syömään. Pitäähän sitä syödä, jos nälkä on, ja nälkä lähtee syömälle ja mitä näitä nyt on. Sepostuksia. Ei vaan, päivällisaika rupeaa olemaan, niin heti pitää pysähtyä tuohon syömään. Niin jos joku burgerin nappas, ikinä en ole siinä käynyt syömässä, niin kerta se on ensimmäinenkin. Se on uusia kokemuksia. Ei tässä paljon kerkiä ajelemaan heti lähdöstä, kun jo pysähyttää. Mutta hyvä on syödä välillä. Silloin pitää syödä, kun on nälkä. Se on niin huono olokaan sitten. Mutta pieniä ensitunnelmia jos tähän vielä, niin eihän tätä keliä niinku kun kahtoo, niin ai että. Kyllä ruppee kesä olemaan parhaimmillaan tässä näin ja keli on mitä mainioin. Ja tämmöstä on luvannut koko viikonlopuksi, niin kyllä kelepaa. Kelepaa ajella, juopotella, ajella, juopotella, ajella mopolla. Niin. Aika hyvä. Tähän sitä otettis. Kaikki maustus. Kyllä. No. Käykö ääntä kohdalla? Joo, tänä päivänä Joo, kyllä sen mieluummin söi kun selkänsä otti. Nälkä rupesi olemaan. Nyt matka jatkuu Pieksämäelle. Siellä on seuraava tauko tästä. Olemme siis Ysitien varressa. Matkalla kohti Suonenjokea. Suonenjoen jälkeen käynyt vasemmalla Pieksämäelle. Siellä sitten pysähellä. No niin, nyt käännetään tähän tielle, mistä pääsee Pieksämäelle. 39 Pieksämäelle. Siellä on seuraava tauko. Nyt olemme pahtaneet 47,8 kilometristä. Ai että. Kyllä on mukavaa. Mukavaa on. Mutta tosiaan on agenda se, että päämääränä tänään on Puumala. Ja sielläpä me vietetään, ei voi sanoa, että vietetään viikonloppu, koska huominen päivä on ihan pelkästään ajolle, mutta jos ei, ainakin yövytään siellä, niin siinä paikassa. Niin. Ja tänään ajellaan sinne, kello näkyy iltapäivää olevan 5:30, niin sinne ajellaan ja levätään hirmu hyvin
yö ja et jaksaa sitten huomenna koko päivän ajella. Olemme miettinyt, että olisiko meidän huominen lenkki sitten 350 kilometriä vai 370, sen sitten näkee mikä on aamun viilis. Mutta se levitään vähän ekana tästä päivästä ja nautitaan tästä iltapäivän ajosta. Niin, tästä kohti Pieksämäkeä. Alright then. Olemme Pieksämäki. Kuoramme tuohon APC:lle. Pikkuinen tauko pitämään. Oh yeah. Alright. Ja matka jatkuu. Matka jatkuu Pieksämäeltä kohti Juvaa. Siellä on seuraava pysähdys ja aiotamme käydä kuulemma kaupassakin siinä sitten ja ostaa sitä rentoutusjuomaa. Kelepaa. Se on tööttiäkin painellaan samalla. Kaikkea sitä ostella ja ehkä vähän purita vaan. Mitä sitä nyt ihminen tarvitsee illaksi prätkäilyn jälkeen, niin tärkeetä on nesteyttää. Matka jatkuu. On kyllä sanottavaa, että on kyllä sille on lämmin ajaa, että nyt tällä hetkellä tullut aika kivasti tuulenvide takista, siis ihan ok. Mutta kyllä on lämmin ajaa. Näillä jatketaan matkaa kohti Juvaa. Joo, tässä lähestytään Juvaa ainakin sen perusteella, että näkyy äsken tuo Juvan kunnan kyltti, niin tässä ollaan niinku Virtasalmen huudella ajettu, en tiedä onko tämä Virtasalmen tie, mutta 459 tie taisi olla. On ollut nyt tämmönen mutkapätkä. Ihan ok. Tuossa oli niinku alkupätkä oli kyllä aika halkeamaa täynnä, mutta kyllä tuossa motoparkin jälkeen niin rupesi olemaan sitten ihan tämmöistä ok-kuntosta. Toki ikävä kyllä mutkat vähän väheni, mutta no joo, onhan tonne Juvalle näköjään 21 kilsaa matkaa meillä, mutta Juvan kyltti tuli kuitenkin jo. Kunnon kyltti siis. Suotiinpahan tällekin päivään vähän tämmöstä mutkapätkää, kun ei se noita suoria teitä, niin vähän jo rupesi tympäsemään ajella, niin ihan mukavaa vaihtelua tälle Kupeleissa lyhyellekin siirtymälle tänään, mitä nyt ollaan pahettu 130 kilometriä. Mutta hyvän näköisiä maisemia ollut, tämmöstä maalaismaisemaa just, niin onhan näitä ollut ilo kateella. Olemme saapuneet Juvalle. Kävimme yhden pyörän tankkaamassa tuossa Absilla ja meikä mandoliini tarkasti ilman paineet. Nehän oli kunnossa. Nyt lähdetään kauppaan. Eipä ennen muuten syvemmälle Juvaa tullut kuin tuohon APC:lle, niin kertahan se on ensimmäinenkin käydä kylällä. Minkähän perseeseen sitä parkkeerissa? No tuohon. Vettää tuohon perseeseen. Perään parkkeerissa. Kattokaapa. Öttiäinen lähtenä mukaan. Mä vittuhus siitä. Noin. Piu. Perillä. Kaupalla siis. Nyt lähdetään ostelee. Moottoripyöräilemässä. Joo vain. Sitten on poistumme Juvalta ja nyt on ostokset ostettu ja
Navigaattori väittää, että tunti menisi perille, kun matkaamme 69 kilometriä. Sua nähdä. Sen verran voin kertoa, että vähän janottaa ja monia muitakin, että josko tuo menisi vähän nopeammin kuin tunti. Mutta viimeinen pätkä ja sitten alkaa ne kuuluisat rentoutushommat. Sauna lämpiää ja jos sitä kävisi järvesää pulahtamassa ja makkarata paistellessa ja kaljoo juodessa ja ostin minä yhden lonkeronkin. Ei mitään. Tästä lähdetään Puumala 53 kilometriä. Emme ilmeisesti ihan ytimeen mene Puumalassa. No niin. Ja tästä lähdetään kohti näkymätöntä tietä. Voi pojat, on muuten hyvä tie mitä nyt ajetaan. Tuntuu niin näyttää niin tutulta, että onko tämä nyt se Puumalan tie, missä onko viime kesänä tämä ajoin. Mutta on kyllä mutkaa ja on kyllä mutkaa ja mäkiä. Aika kivaa kurvaa. Nyt en pistä päätäni pantiksi, että tämä on se, mutta tämä näyttää niin kovin tutulta, kun viime kesänä ajoin sen Puumalan pätkän. Ja Puumalan päin me ollaan kyllä nyt menossa. Kattokaapa tätä kaaretta. Ai että kun on kiva. Voi vitsi. Kotopuolessa saisi olla tämmösiä näin. Minä kävisin joka päivä kurvailemassa. Ihan huippu. Alamme olemaan saapuneet Puumalaan. Ja tässä on tämä valtava silta. On perkele kokko. Hienon näköistä. On hienon näköistä. Wow. Joo. Tuohon aikaisempaan, niin kyllä se oli se Puumalan pätkä kyllä, niin mitä ajoin. Virskulle, että oli kyllä kivaa pätkä. Ai että. Ja ei oo nyt niinku ennen matkaa maaliin kun kello 8.12 eli 18 minuuttia. 18 minuuttia, niin pääsee juomaan vettä. Perille saavuttu. Voi jummi jammi, mikä oli tien pätkä tänne. Olivat pikkusen tieteitä tehneet. Tien näkyykö, mutta vittu että on ihmisiä. Vittu vaat katso. Pelisekeessä. Ihan vittu oli semmonen tienpätkä tuossa tuo loppu, että kieli keskellä suuta piti kyllä ajaa. Varmaan joku 10 kilsa, niin semmoista ihan jäätävän paskaa hiekkatietä. Ei mitään. Miehet on ehjänä. Pyörät on ehjänä. Perillä ollaan. Nyt lähdetään rentoutumaan. Kuten huomaa, on ollut hiekkatiet. Voi video. Josko se maistuisi vähän paremmalta.
Vesi. On hyvä. On hyvä. Ei oo edes. On hyvä. Ketchuppi. Ketchuppi nyt alkoi iltapala. Niin. Tuo on kuulemma minun makkara, mutta minä suostun sen uhrautumaan. Koska itsehän en ruoanlaittoon osallistunut. Olen keskittynyt enemmän tähän, niin. Tällä mä nyt ruvetaan syömään. Mustaa makkara. Mustaa makkara. No niin, se on semmonen homma, että nyt rupeaa olemaan ilta vietetty. Ja uinin kautta nukkumaan olisi tavoitteena. Sen verran voin kertoa tämän päivän ajoista, että ajot oli hyvät. Hyvä siirtyminen oli, että oli vaihtelevaa pätkää. Suoraa ajua. Oli sitten päästiin huonolle asfaltillekin. Päästiin hyvälle mutkapätkälle tuossa Puumalan kohdalla ja ihan tähän ennen kuin mökille päästiin, niin oli semmoinen helkkari hyvä tietyömaa tavallaan siinä, että ettiin niin terävällä kivellä, että ei usko poliisikkaan. Sitä semmoinen 10 kilometriä. Että kyllä oli jännitystä tälle päivään. Ja tälle 211 kilometrille, jos en ihan väärin muista. Niin ei mitään, meikäpoika painellaan uimaan ja niin. Tähän loppuun. Tietenkin sanotaan ne perinteiset. Semiofikalle kiittää, kuittaa ja kumartaa. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Meikäpoika painelee uimaan.